Dydy! Ja morjesta vaan tässä jälleen kaiken karaset katsojat ja huomenna ja taas jälleen kerran uusi päivä, uudet kujet. Tai oikeastaan uusi viikko, uudet kujet, mutta tänään kujelemme sen verran, että mä en käytä tätä kameraa tänään kuvauksissa, koska no, tämä työpaikan kamera on paljon parempi kuin tämä mun vanha kamera, niin mä käytän sitä ja kuvaan sillä. Ja kuvaan sillä myös tätä mun vlogimatskua, niin en vittisi ottaa kahta kameraa mukaan. Ja muutenkin, että pystyy keskittymään kuvailemaan vain yhdellä kameralla. Ja sitten on paljon parempi statiivi kuin tää mun oma. Tää on hyvä, mutta tää on tämmönen vähän heikohko. Että pitäisi joskus ostaa uusi. No, mutta tässä päivittää oikeasti joku päivä nämä kamerat ja statiivit, niin vähän parempaan, koska totta kai mä nyt haluan tähän harrastukseen panostaa paljon jollain lailla. Mutta joo, tosiaan, taas perus syvään lähden käymään työpaikalla ja lähden sitten kuvailemaan hyvin jänniä juttuja. No niin, lähdetään tähän päivään. Se on let's go! Oh, tämä valon määrä, joka tulee tähän kameraan päin, olen niin ylivalottunut kenties. No joo, mutta siis töistä tullut. Mä en ole oikein siis periaatteessa virallisesti nyt töissä. No, se vähän meni sillä lailla, että ilma on aivan törkeen upea, tosi hyvä. On lämmintä, aurinkoa paistaa ja linnut laulaa ja näin, mutta helkkarin tuulista, tosi tuulista. Niin tämä liittyy nyt ihan hissiin, jolla mennään ylöspäin, niin ei näköjään sitten pääse tänään hissillä ylöspäin. Mä en halua vielä kertoa, että mikä se on tämä kuvauskeikka, koska mieluummin jos huomenna pääsee tekemään sen, niin ai että tämä olisi huikeeta. Joo, mä lähdin aamulla työpaikalle päin, kävin tsekkaamassa mikä tilanne, kävin hakemassa kameran ja toisen jalan, lähdin menemään, katsoin, että jaa, se aukeekin 11. Tämä se hissien kulkusysteemi. No, mä menin takaisin kämpille, vein mun tavarat sinne, ja sitten lähdin kahville ja otin pari churraa, ja churrut on ihan törkeen isoja siinä kahvilassa. Joo, mä vetäin sinne naamaan, katoinkin, että katos vaan, kello on jo 10. Lähdin takaisin päin töihin. Mun ohjaaja oli tullut sinne, kerroin, että vasta 11 aukeaa ja näin hän sarvat ja selvä, okei, meet sitten silloin ja näin. Ja sitten hän kertoo tästä mun videosta, se kirkkovideo. Se on hyvä, mutta siinä joissakin parissa kohdassa ne kuvat on vähän liian nopeita varmaan. Että se juttu häntä periaatteessa vähän häiritsi, mutta muuten se oli ihan loistava. Ja voisi sanoa ihan suoraan näin, että tämä mun ohjaaja sanoi niin, että kun on paljon tällaisia ammattilaisia kuvaajia, videokuvaajia, editoijia katsomassa niin kuin toisten tekeleitä, just näitä opiskelijoiden tekeleitä, onko ne kuinka hyviä, niin sen nimi on tyyliin vittuilukerho. Eli ne niin kuin katsoo sen, että oot sä tehnyt sen kunnolla ja näin. Ja kaikki olivat sitä mieltä, että parempaa suuntaan ja On hyvin tehty, että kuvat niin kuin keskustelevat toistensa kanssa ja erittäin hyvin on kuvattu ja tehty koko video ja näin. Ja ehkä oli vähän sitä mieltä, että pikkusen niin kuin parissa kohtaa jotkut kuvat oli vähän liian nopeita, mutta se ei ollut niin sairaan häiritsevää. Eli sanotaan näin, että se oli hyvä videokuulemma ja arvosteluasteikko 4-10 oli 8 paikkeella, eli se on hyvä alku jo, että mä sain 8 tyylin siitä videosta. Että tästä seuraavasta videosta, tässä mun videoprojektista, minkä mä teen töihin sekä tänne mun videoblogiin, niin siitä tulee erittäin hyvä, tai mä ainakin pyrin tekemään sitä tosi hyvän. Ja tässä videoprojektissa mä saan käyttää panoraamakuvausta. Se ei ollut, mä sanoin edellisessä videossa panorointi, se oli vähän väärin sanottu, se on panoraamakuvausta tämä,
edestakaisin sivukuvauksessa. Siis niin. Ja sitten tilttaus, eli ylhäältä alas. Mä saan käyttää nyt niitä. Edellisessä videoprojektissa en saanut käyttää noita panoraamaa ja tilttauskuvausta, että vaan pelkästään still-kuvausta ja sitten sillä hienosti, että kuvat keskustelevat toistensa kanssa, että ne ei ole ihan, että ne ei ihan vaihdu sekasikio-tyylillä ne kuvat, ja että ne on tasoissa ne kuvat. Mutta joo, tämä mun projekti oli onnistunut ja se oli erittäin hyvä. Kaksi kertaa mä niin kun kuvasin sen kirkon ihan kokonaan läpi uudestaan. Ja sitten kolmannen kerran mä vielä kuvasin uudestaan omasta halustani, koska mä ajattelin, että mä yritän tehdä uudestaan tämä itse, vaikka mä ei käsketty kuvaamaan uudestaan, koska se olisi ollut toisella kerralla hyvä. Mutta mä halusin tehdä vielä paremman, niin mestari oli sitten sitä mieltä, että nyt oli kuvattu tosi hienosti. Ja niin kuin sanoin, että kuvat keskustelivat toistensa kanssa. Ja annettiin katseelle tilaa, otettiin huomioon huomiopisteet. Ja ai että, on tähän tyytyväinen. Mutta joo, tosiaan tämä videoprojekti hissillä ylöspäin ja sanotaan, että tämä todellakin liittyy luontoon ja mun sielun lepäämiseen. Niin siitä sitten oikeasti huomenna, jos sä sallii oikeasti, koska mä haluan tämän pitää vähän niin kuin secrettinä, että se yllätytte, että mikä tämä juttu on loppujen lopuksi. Ja mä kuvaan sitten siis edelleenkin työpaikan kameralla, koska se on vähän parempi kuin tämä kamera ja näin. Mä odotan vaan CD-onissa Black Fridayta tai jossain muualla Black Fridayta, joka on 25.11. Niin jos sattuisi olemaan se tietty kamera alennuksessa, jos on, niin mä ostan heti sen, koska mä tarvitsen uuden kameran. Tää on joku 2010 vuoden malli tämä kamera ja mä haluan nykyaikaisemman kameran ihan oikeesti. En mitään 4K-kameraa, koska mä koen, että 4K ei ole tärkeetä videoblogiin, että mieluummin just Full HD plus 60 fps. Mä haluan sen tosi mukavan sulavuuden siihen videoon, että tässä kamerassa ei ole mikään Full HD 60 fps, tässä on joku Full HD 50i. Mä en ihan muista, mikä tuo i nyt onkaan, mutta jee. Yeah. Kyllä se eritoimalla ihan jees onnistuu kumminkin tuo 50p tai jotenkin 50i, mutta ihan jees laatu, mutta ja tuo muutenkin niin vanhanaikaisempi kamera ja siinä on niin vähän toimintoja ja näin, mutta tässä jos minkä mä meinaan hankkia, niin siinä on uudemmat toiminnot, siinä on valmiina laajennuslinssi, kun mä oon itse tuohon liimannut laajennuslinssin, että se olisi paljon siistimpi kuvata tällä. Niin, ja se on totta kai vähän kalliimpi, mutta tosiaan ei mitään 4K-kameraa, mä en koe sitä niin tärkeäksi. Mutta just niin Full HD 60 fps, niin ai että, se olisi kyllä aika lailla nannaa. Mutta jaksetaan odottaa huomiseen siihen mun projektiin, siihen projektikuvaukseen ja kaikkea tällaista. Ja toivottavasti mä pystyn sen kuvaamaan myös teidän nähtäväksi ja editoimaan ne teidän nähtäväksi. Mä en halua vielä sitä sanoa. En mä tiedä, mitä mä tänään teen. Mulle selvisi taas kaksi uutta paikkaa, mihin mä voisin mennä, mutta mä sitten menen silloin, kun on vähän enemmän aikaa. Ja tämä toinen paikka on tyyliin siitä Radio Finlandiasta 800 metriä, ei ole kaukana. Ja tämä toinen paikka sitten on joku 52 kilometrin päässä, eli se on Malagassa. Eli ja mitä mä Malagasta on saanut selvää, monta erilaista paikkaa, missä täytyy todellakin käydä. Ja se on kuulemma semmoinen vanha kaupunki, niin siellä on paljon kuvattavaa. Joku päivä käydään Malagassa ja siellä kuvaillaan tosi paljon. Ja vielä se, kun mä opiskelen nyt tätä kunnolla, tätä videokuvausta ja editointia, niin kyllä mä niitä taitoja tulen ehdottomasti käyttämään, niin kun, jos mä tekisin tätä työkseni, mutta kun mä harrastan tätä videoblokkausta, niin mä en välttämättä käytä näitä hienoja taitoja tässä videoblokkauksessa, koska mä en halua ottaa mitään hirveitä paineita, että missä kulmassa mä kuvaan, miten mä editoin tämän. Mä haluan ottaa tämän
edelleenkin ihan chillistä, vaan kun joku mulle niin kun yksi kerta valitti mun kuvaustyylistä ja editoinnista, kun siis ei mun mielestä niin videoblokkauksen tarvitse olla mitenkään, ja tubettamisen tarvitse olla aivan mitenkään järkyttävän spesiaalia ja semmoista järkyttävän tarkkaa, että se saa mun mielestä olla tosi rentoa. Kyllä mä nyt on oppinut kumminkin itse jotenkin nämä kuvakulmat, miten kuvataan ja kaikki tällaiset, ja ne on mulle jollain lailla tärkeitä, ja kyllä mä osaan editoida pikkuhiljaa paremmin ja näin, mutta ehkä mä en halua ammattimaisesti tätä videoblokkausta kautta tubettamista ottaa, että mä otan ihan rennosti, mä en ota mitään paineita tästä. Dudi, nyt on sitten tehty kaikki joulukalenterin 24 luukkoa. Erittäin simppeli ja perusjees uusi intro. Niin kuin mä pyrin vaikka tekemään just joka joulu aina uuden intron, niin se on sitten vähän monipuolisempi. Mutta ne on nyt tehty, ne on pois alta, niin keskitytään sitten näihin perusvideoihin. Tedi, nyt olemme taas jälleen kerran illan puolella ja tullaan taas jälleen kerran pimeää ja vähän kylmempää, koska totta kai pimeä ja kylmä, ei ole aurinkoa tuolla ulkona. Ja tämäkin oli taas oleellinen tieto. Mutta tosiaan, joo, niin kuin mä päivällä kerroin, mitä tapahtui, oli huono sää. Tai siis sillä tavalla tuulen kanssa oli huono sää, että niin kuin tuuli niin tosi paljon, ei päässyt tänään kuvailemaan. Olisi ollut erittäin mahtavaa materiaalia. Mutta mä toivon tosi paljon, että huomenna mä saan mennä kuvaamaan sitä. Ja niin kuin mä sanoin, se liittyy luontoon ja hissit liittyy siihen justin, että ei ole liian kovaa tuulta, että ei hissit ihan huojua näin, että ei tule oksennusreaktioita ja kaikkea muuta hauskaa. Että, tai sieltä jopa tipuu paikka esimerkiksi. Ja huomennahan on perjantai, joo, ja mulla oli vissiin joku muu kuvauskeikka vielä illaksi. Oliko vissi joku 9 maissa. Joku semmoinen, mä en muista sen nimeä, joku laulukeikka se oli, joku ihmekeikka se oli, missä piti kuvata jotakin. Tämäkin video oli vähän sellainen vaillinainen ja vähän sisältöä, mutta taas jälleen kerran enemmän keskustelua. Ja niin kuin mä sanoin, aina ei tule välttämättä mitään sellaisia oikein herkkuvideoita, missä on tosi paljon kaikenlaista sisältöä. Mutta mä toivon, että huomenna olisi sitä sisältöä, erilaista sisältöä tosi paljon. Siitä voi tulla ehkä vähän pitkä video, mutta ei se mitään. Mutta kun se on sellainen paikka, että siinä on niin paljon nähtävää ja näytettävää ja kaikkea, niin mä ihan tahallanikin pyrin tekemään sen siitä todella pitkän videon. Että joo, täytyy katsoa. Mutta joo, mä lopetan tämän videon tähän ja tämän päivän tähän. Tai no en mä lopeta päivää, vaan kello lopettaa, luonto lopettaa tämän päivän. Toivottavasti huomenna tulee olemaan huikeat kuvaukset. Mä toivon, että ei tuule järkyttävästi, että pääsee just hissille ylös. Nyt sitä peukko ylös ja liity kaiken karvasana armeijan ylös. Se on morjestoo!